Otetaan se leirikuva. Heippa! Ottako me... Kiilto, puhdas poni vetää puoleensa. Etkä tipu. Ylhäällä. Noniin, pidä katse korkealla. Siinä. Annika opettaa. Kyllä. Niin, että tuossa. Joo. Niitä jalus. Eikö me jalus me katso? Ei. Noin sitten. Hei, väsäkin mä katsotaan. Nyt tuu vähän eteenpäin. En mä mahuttanut. Mahut sä? Se on hyvä kalaa. Mulla on vuodessa vaan yksi kesäloma. Satanut sitä puolet ja tosi kiva. Mä oon tehnyt töitä vaan apinana. Mulla on sotkunen grilli ja takapiha. Ja mä päätän, että tää on nyt Costa Rica. Sadepilveen, en voi pyytää mene pois, mut yhden tiedän, jolta kyllä toivo vois. Älä tuu siihen droppaamaan tunnelmaa. Mitä eilistä juttua jankuttaa? Voit sä vetää suu pelet ylöspäin? La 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 la. Älä tuu droppaamaan tunnelmaa. Älä tuu droppaamaan tunnelmaa. Me ollaan menossa uimaan Pikkulaan. Koko logo Rios taas. Lopes koko kiitos Kaar 365 plus 35. Passi on limu, jäillä idis. Kela kauneet mimmi.